Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä hetkellä mä oon Yhdysvalloissa, tarkemmin San Franciscossa, ja mä aion olla täällä siihen asti, että mun ESTA eli matkustuslupa päättyy kesällä. Tällä videolla mä kerron, mikä tää matka on, miksi mä oon täällä, mitä mä oikein teen täällä. Mut sitä ennen mä käytän teiltä saamani huomion ja puhun hetkellisesti Ukrainan kammottavasta tilanteesta. Mulla on muutama tuttu Ukrainasta, muun muassa mun hyvä työkaveri Dima, ja mä kysyin heiltä, että miten mä ja miten mun katsojat vois parhaalla tavalla auttaa heitä. Ensimmäinen juttu oli raha. Eli jos vaan on mahdollista, niin lahjoittakaa rahaa tunnetuille järjestöille. Mä itse lahjoitin suoraan kryptovaluutossa UkraineDAOlle, koska mä tiedän, että siinä ei ole välikäsiä ottamassa sitä rahaa ja se menee suoraan sinne, minne mä haluan. Mutta kaikki tunnetut järjestöt on hyviä. Mutta mä tiedän myös, että mun katsojissa on paljon nuoria, joilla ei välttämättä ole sitä omaa rahaa, jota ne vois lahjoittaa. Joten mä kysyn, että mitä voi tehdä, jos ei ole rahaa ja miten auttaa Ukrainaa. Mä sain 4 hyvää vinkkiä. Ensimmäinen on se, että mene Spotifyhin, mene Tubeen ja kuuntele ukrainalaista musiikkia. Tässä on muutama hyvä bändi, mitkä mä tsekkasin läpi. Toinen pointti on se, että käytä ukrainalaisia tuotteita tai verkkosivustoja. Ukrainassa on tosi hyvä startup-skene, sieltä tulee paljon hyviä tuotteita ja mä käytän itse joka päivä Grammarlya, joka korjaa mun englanninkieliset virheet tekstissä ja mä ostin niille nyt vuositilauksen ja mä toivon, että tämäkin on sellainen pieni asia, joka auttaa ukrainalaisia yrityksiä nyt, kun ne on joutunut muuttaa pois tai lähteä pois omista toimistotiloista. Kolmas pointti on se, että jaa vain faktoihin perustuvaa tietoa. Nyt on tosi paljon disinformaatiota liikkeellä, joten se mitä sä jaat, kato että siellä on lähteet, tsekkaa ne lähteet ja tarkista vaan, että se oikeasti on aitoa se, mitä sä levität. Ja neljäs on, että boikotoi venäläisiä tuotteita ja palveluita. Jos se on Venäjältä, älä osta. Ja vielä muistutuksena, tää on hullun diktaattorin Putinin sota, Venäjän armeijan osallisena, Putinin lähipiirin osallisena, mutta jos sulla kuten mulla on venäläisiä ystäviä tai kollegoita tai koulukavereita, niin älä mene niitä kiusaamaan tästä. Niilläkin on varmasti rankkaa. Tää on yksin mielivaltaisen Putinin tekoja, jotka pitää saada loppumaan. Mutta tee mitä pystyt, jos sä et nyt toimi, niin varmasti tulee kaduttaa myöhemmin. Mutta siirrytään siihen, mitä mä teen täällä Jenkeissä. Mä oon osallisena Silta-ohjelmassa, joka lähettää suomalaisia yrittäjiä Jenkkeihin, varsinkin Piilaaksoon, Kaliforniaan, San Franciscoon, opiskelemaan tätä kulttuuria ja tätä markkinaa, rakentaa omaa firmaansa täällä markkinassa. Tää on ensimmäinen kerta, kun tää tehdään. Täällä on 9 henkilöä tässä ensimmäisessä batchissa, jotka tekee 6 eri projektia. Ja mun kanssa Kleoversestä täällä on toinen perustajista, Joni. Joni, mitkä on Kleoversen isoimmat tavoitteet täällä Jenkeissä? Meidän tavoite täällä on tutustua vaan paikalliseen startup-kulttuuriin. Me ollaan kuitenkin Piilaaksossa, San Franciscossa, mikä on kehtoa kaikille maailman startupeille. Ja täällä on pilottu isoja Web1, Web2 startupeja yrityksiä. Me tehdään Web3, mikä on erilainen, täysin globaali liike, mutta toki täällä on myös paljon Web3 startupeja ja eventtejä, mihin voidaan osallistua. Me oltiin just South by Southwestissa Austinissa ja menossa NFT-konferenssiin eläihin kohtaan ja täälläkin pärsitään paikallisia Web3-eventtejä joka viikko. Silta on mahdollistanut meille lennot ja tämän yhteisen majoituksen, missä me asutaan tai mikä on meidän tukikohta seuraavan 3 kuukauden ajan. Tämä majoitus on tosi hyvä lokaatiolla keskellä San Franciscon keskustaa. Mä näytän pienen room tourin. Tässä on meidän oleskelutila, yhteinen iso keittiö ja sitten pitkä käytävä, missä on jokaiselle omat huoneet. Paitsi minä ja Joni nukutaan samassa punkassa, mihin me ollaan totuttu tietenkin Intissä jo 5 vuotta sitten. Joni, minä. Tänään on sunnuntai ja me järjestetään Sillan kanssa piknik muille lähialueen yrittäjille, ketä me ollaan tavattu tässä ensimmäisten viikkojen aikana. Sen takia täällä on myös nyt niin hiljasta, koska muut on lähtenyt sinne ja nyt munkin on aika lähteä sinne. Tää suomalaista suklaata piknikille. Tää SF on siitä kummoinen kaupunki, että täällä on niin kun nytkin on lämmin, mutta sit yhtäkkiä voi tulla hirveet tuulet ja kylmä, joten aina toppatakki mukaan.
Jotenkin mä kuvittelin, että kun tullaan tänne West Coastille, niin täällä on vaan lämpöä, mutta niin. On tää ainakin lämpimämpi kuin Suomessa. Mun vastuulle nakitettiin pari kevyttä pöytää ja harrastuskassi. Come on. Mut se, että miten nää kantaa nyt 1,5 kilsaa, niin, se jää nähtäväksi. Mä tsekkaan paljon Uber maksais. Pitää ehkä viedä yksitellen tästä rappusesta. Tää menee helposti. Ainoa vaan, että tää kamerakin pitäisi nyt saada mukaan ja statiivi. Selvittiin onnistuneesti puisto ja tää on ihan mieletöntä. Tää on niinku perussunnuntai, mutta tää puisto on täynnä. Tää on jonglööraajia, sirkustaiteilijoita, tosi monella on spikeball. Eli peli, missä 4 pelaajaa pelaa, lyö palloa tuohon verkkoon ja se on vähän niinku lentopalloa. Mekin ostettiin sellainen. Ehkä tuntuu, että täällä Jenkeissä on niinku se work-life balance on niinku tosi hyvä, että jengi tekee duunia kovasti arkisin, mutta tämmönen sunnuntai, niin tää on ihan täynnä ihmisiä. Keli on loistava ja meilläkin on ollut tossa varmaan 30-40 eri tyyppiä niin käymässä juttelee. Alright, so I'm Tinashe Chidarikire and I do film. I work for the Museum of the African Diaspora. It's by downtown, by the SF MoMA, kind of by the Salesforce Tower, if you're familiar with that. I'm from Zimbabwe. I've lived in California for almost my entire life. And I just met a good friend from Helsinki. This is the first Finnish person I've met all year. And yeah, it's good to meet you all. Tää kertaa parasta hakukonetta yritysten etsimiseen. Mitä sä pystyt tehdä niin normaaleilla hakumenetelmillä 40 tunnissa, niin meidän softalla pystyy tehdä 5 minuutissa. Ja mitkä on sun tavoitteet tämän 3 kuukauden aikana? Käännös pitäisi saada Jenkeistä vähän asiakkaita ja sitten vähän puuttuu sijoittajille etukäteen ensi vuoden tai loppuvuoden rahoituskierrosta varten. Kiitti Nipa. Moi, mun nimi on Pauliina ja me rakennetaan vetysähkölentokonetta. Eli tarkoituksena on rakentaa 200 matkustajalle kone, joka voi lentää Lontoosta New Yorkiin Atlantin yli 0 päästöillä. Ihan mahtavaa. Ja mitkä on sun tavoitteet seuraavan 3 kuukauden aikana? Joo, no mun tavoitteena on ensinnäkin tutustua paljon niinku climate tech, eli ilmastoteknologia ihmisiin täällä San Franciscossa ja Kalifornian alueella. Ja mahdollisesti myös luoda ensimmäisiä niinku sijoittajasuhteita ja viedä tätä ideaa eteenpäin toteutusta kohden. Ihan mahtavaa. Moi, mä oon Patrick ja me ollaan Liisan kanssa täällä San Franciscossa perustamassa meidän omaa yritystä, joka auttaa maahanmuuttajia oppii paikallista kieltä. Ja me launchataan tässä keväällä Suomessa eka ohjelma, jos me opetetaan maahanmuuttajille Suomeen ja järjetään niille töitä. Ja mitkä teidän tavoitteet on seuraavan 3 kuukauden aikana täällä? Täällä Jenkeissä meidän tavoitteena on tavata isompia edtech-firmoja ja ymmärtää, minkälaisia liiketoimintamalleja on. Ja tavata inspiroivia ihmisiä ja oppia, miten maailman parhaimmat firmat rakennetaan. Aurinko alkaa tää laskee. Mä ajattelin, että mä jatkan vähän mitä Joni kertoi meidän yrityksestä, meidän tavoitteista. Me tietenkin jatketaan sitä Cleoversen duunia, mitä normaalisti Suomessakin tehtäis. Mut se, että me ollaan Jenkeissä, se tuo tietenkin paljon uusia mahdollisuuksia. Esimerkiksi yksi on tää, että me nähdään ihmisiä. Ja mekin on täällä päässyt pitchaa 50-100 kertaa meidän yrityksen muille samanhenkisille tyypeille. Ja ne on uteliaasti kuunnellut. Eli siinä kehittyy se meidän yrityksen myös ajatus, että miten me halutaan viestiä sitä. Siinä myös henkilökohtaisesti oppii, kun tapaa ihmisiä ja kertoo sitä omaa tarinaa. Niin kehittymiskäyrä sen suhteen niin kuin tuntemattomien ihmisten puhumisen kanssa ja sen oman tarinan kertomisen kanssa on noussut niin kuin 100 000 pinnaa. Meidän piknikko oli todella onnistunut. Täällä oli paljon väkeä, meillä oli paljon aktiviteetteja, paljon ruokaa. Aurinko laskee, nyt mennään hotlalle, niin jatketaan siellä. Tultiin takas kämpille, käydään vielä tutustua muihin siltalaisiin. Moi, mä oon Joona ja mä oon sillassa Nuora BCI:n kanssa. Me tehdään reaaliaikaista emootioiden tunnistamista biometriikasta, kuten EEG eli aivosähköradasta ja sydämen sykkeestä. Mun ja Nuoran tavoitteena täällä San Franciscossa ja ylipäätään Jenkeissä on tehdä proof of concept, proof of relevance-työtä, joka periaatteessa tarkoittaa, että me validoidaan meidän ideaa, yritetään ymmärtää tätä markkinaa ja sitä, mitkä on Nuor BCI:n seuraavat askeleet. Niin kuin käytännössä
Mutta kun tän syvyys on 22 siirrot, niin kuin tyyli... Ja pois Yle-studiossa. Tässä oli tyyli 12 siirron mahti. Mä oon oppinut tää myös pelaa shakkiin. Hei, siinä on pähkinänkuoressa, miksi minä ja tää porukka on Jenkeissä. Seuraavien viikkojen planit näyttää siltä, että ensi lauantain lennetään Losiin, ollaan siellä pari viikkoa, sit tulee backiin Friskoon ja sit on aika avointa. Arki tehdään kovaa duunia, viikonloput koetaan chillaa ja nähdä uusia paikkoja. Muutama lomakin, joku pääsiäisloma tai vappu, se ei taida olla kyllä loma, mutta niin kivoja tapahtumia on tulossa. Mutta nyt mä heitän pallon teille, mitä te haluatte nähdä täältä, mitä te haluatte kuulla, laittakaa kommentteihin kysymyksiä, niin mä kuvaan niistä videoita. Kiitos, että katsoitte videon ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi!